Moikka! Täällä mä istun taas tuulisella paikalla. Mulla on tää ihana muumimekko päällä, joka menee tonne yli polvien. Kesällä pitäisi olla semmoista lyhyempää, mutta nyt on tämmönen päällä ja mitkä noin flamingot korvissa. Mulla piti olla tänään mielipisteelle aika. Mä olin jo sen suoran tullut, eli yli puolet matkasta poljettu. Talutin mäkeä ylös ja puhelin soi ja okei. Hän sitten mielipisteeltä soitteli, että peruuntuu aika. No mä lähdin ihan sen takia liikenteeseen. No, ei mitään. Hän soittaa huomenna uutta aikaa. Mutta mua nyt vähän harmittaa, koska tuolla, kun mä olin tuolla Hupsulassa, niin mulla peruuntui niin kuin ennen viimeistä aikaa, niin 3 aikaa. Aina vaan siirrettiin. Ja sit se viimeinen aika oli semmonen, että siirtyisikö mielipisteelle, koska Pirha on päättänyt, että kun oot kauan käynyt, niin et tarvii heidän palveluita enää. Että siirry mielipisteelle. No, minähän suostuin. Sit mä odottelin tätä mielipisteaikaa ja nyt mä sain sen. Ja nyt se siirtyi. Niin nyt on niinku semmonen, että hei, ihan oikeesti, pidetäänkö kansalaisista huolta vähän paremmin? Että kuitenkin on niinku semmonen se tieto, että on paikka, jossa voi käydä juttelemassa ja johon voi ottaa yhteyttä, niin se on erittäin tärkeä tämmöisissä mielenterveysjutuissa. Tukka on hieno, mulla on ponnari tuo niskassa. Ja tää on nyt tätä. Minkäs teet? Minä sitten odotan huomenna puhelua ja katsotaan milloin saan sitten ajan. Mutta en tykkää tosta, että siirtyy. Muuten ihan hyvä päivä. Posti on siellä varmaan kotona odottamassa, kun meen kotiin. Piikit täytyy muistaa ottaa. Eilen olin tuo koululla illalla Keinussa. Ja sen verran varpaat siellä paleli, kun oli semmonen viileä ilta, että rupesi tekemään mieli lämmintä ruokaa. Mä tein sitten, keittelin makaronia ja tein tuon makkarakastikkeen sen kanssa. Ja sitä on nyt sitten vielä. Sitä varmaan mussuttelen, kun menen kotiin. Mut tosiaan, niin tämmöset tunnelmat tänään. No niin, kotona. Täällä ollaan toimistolla, Olkkarin toimistolla. Mulla on ollut täällä toi tietokone nyt jonkun aikaa. Ihan hyvä. Tulee lähdettyä makkarista. Teitä on tullut niin paljon uusia, että te ette kaikki niinku tiedä näitä mun juttuja. Marja-Liisa kommentoi justiin, että unettomuuteen, melatoniinia. Mulla on aikanaan aloitettu unettomuuden, siis noiden nukahtamisvaikeuksien hoito melatoniinilla ja siitä menty eteenpäin. Mulla on tällä hetkellä ketipinor, jota mä otan 3 joka ilta. Mä en saa siis unta kuin kemiallisesti. Mä en pysty nukkuun päiväunia. Ja sitten välillä on näitä tällaisia, että aivot vaan blokkaa tuolla sen lääkkeen vaikutuksen ja on unettomia öitä. Joskus se uni ei tuu sit aamullakaan. Ja onneksi usein se tulee aamulla, että on niin kuin koko kroppa ja pää niin väsynyt, että sit aamulla saa nukuttua edes vähän. Eli hoidossa on mun nukahtamisvaikeudet, mutta ne on tämmösiä. Mulla on masennus ollut ihan älyttömän kauan. Mä en siis edes muista kuin kauan. Sama toi nukahtamisjutska. Mut on joskus kuitenkin nukkunut oikein niinku nukkunut kunnolla ja nukahtanut, kun on nukuttanut pikkusia. Kun lapset on ollut pieniä, niin on ollut pientä nukuttamassa, niin nukahtanut sinne ja herännyt sitten joskus 90 aikaa ja kironnut päränä, kun tuli nukahdettua. Ja masennus mulla on kroonistunut, eli sekin on niinku semmoinen ikuinen kaveri Tarjan matkassa.
Sitten mulla on PERS-häiriö, persoonallisuushäiriö, joka on todettu muutama vuosi sitten, en muista koska. Mutta minä en muista mitään. Mutta silloin kun se diagnosoitiin, niin silloin mä niin kuin mahdollisimman paljon imin tietoa omasta persoonallisuushäiriötyypistäni ja mietin menneitä, mitä elämässä on ollut tapahtumia, niin mietin niitä kovasti, että mitkä on ollut sitä persoonallisuushäiriöistä käytöstä. Ja edelleen se nousee välillä pintaan, mutta olen päättänyt niin kuin sillä lailla sitä käsitellä, että kun tiedän, millaiset tilanteet nostaa sitä pintaan, niin pyrin välttämään niitä tilanteita. Eli mahdollisuuksien mukaan, nyt en ole tässä vähän aikaa mistään niin sanotusti pultannut. Eli siis se on semmoinen, mä en käy kenenkään päälle, mutta ryöpytän niin kuin suullisesti jotain. En välitä siitä sen enempää puhua, koska se on niin negatiivista ja semmoista. Ja sitten on oikeastaan turha niin kuin miettiäkin tässä sen kummemmin, koska se kulkee mun matkassa mukana. Että sitten vaan yritän muuten itsekseni ottaa sen aina huomioon. Mä oon tosiaan Tarja. Mulla on 6 lasta ja 9 lastenlasta. Ja asustelen itsekseni. Masennuksesta olen yrittänyt saikulle kun niin kuin eläkkeelle useamman kerran. Viimeisin on niin kuin sairaslomaa tästä päänupista, mutta Kela hylkää. Ja se on nyt menossa tämä viimeisin tuonne, taikka on nyt tuo vakuutus. En mä muista. Mikäs? Vakuutusoikeudessa. Niin se on siellä. Sieltä usein tulee hylky myös. Ja tää on tämmöstä. Tän kanssa mä elelen. Nyt on menossa masennuskausi. Ei kovin synkkä, mutta masentaa. Ja yritän tehdä juttuja niin, että teen jos hyvältä tuntuu, eli en tee itselleni aikataulua. En päätä, että huomenna mun on mentävä kylälle poljettava. Mä kuljen paljon nyt pyörällä, koska meillä ei päivittäin kulje onnibussi nyt. Se kulkee kouluaikana aamulla kylälle ja yhden aikaan takaisin. Sitten meillä on palveluliikenne. Mä asun tässä tämmöisessä lähikylässä. Mulla on 6 kilsaa Prismalle matkaa. Ja palveluliikenne on, johon täytyy ilmoittautua ajoissa, niin on maanantaisin ja perjantaisin. Sillä on välillä käynyt. Isommat ostokset välillä, kun mulle tulee lastenlapsia, niin mun tytär tuo mulle Prismasta. Mä teen tilauksen sinne ja se hakee laatikot ja näin. Ja tuovat sitten. Et ne on yleensä ne isommat ostokset just tollain. Tai sitten jos mä ostan itselleni vähän enemmän, tai vien pullosäkkiä tai näin, niin sitten mä pyytelen kyytiä sitten ja tyttäreltä. Ja se on sillain sujunut. Eli nyt kesällä poljen pyörällä. Mulla on ollut nivelrikkoa molemmissa polvissa. Mulla on 5 vuotta sitten laitettu tekonivel vasempaan ja tämän vuoden alussa laitettiin tekonivel oikeeseen. Ja tää oli vähän erilainen tää oikee, koska mulla oli joku sivusiteet niin huonossa kunnossa, että ne ei olisi kestäneet, niin laitettiin erilainen tekonivel. Mutta mulla on Bakerin kystä, eli se on kystä polvitaipeessa. Mulla oli se tuossa vasemmassakin, mutta se katosi leikkauksen myötä samontein. Ja tästä se ei ole kadonnut tästä uusimmasta leikkausjalasta. Eli se kulkee tuo mukana ja mä oon
Koksaan Tampereelle soitellut siellä, mutta leikattiin. Suosittelen, ehdottoman hyvä paikka, jos sinä tai läheisesi olette niin kuin siinä tilanteessa, että pitäisi, niin Koksa on ihan huippu. Niin soittelin sinne ja hoitaja sanoi, että se voi kestää lähemmäs vuoden. Että 8 kuukautta, 10 kuukautta. Mulla on nyt kestänyt 5,5 kuukautta. Ja se on nyt pahentunut. Se on tuossa viime viikkoina, se levisi jotenkin, se kystä ilmeisesti täällä polvitaipeessa. Ja pyöräily rasittaa sitä, mutta en välitä. Pakko liikkua. Ja mitä enemmän pyöräilen, niin sitä enemmän saan sitten lihasta pohkeisiin ja reisiin ja on helpompi sitten pyöräilläkin. Tänään taas lähteissä se oikein vihlas tuolta, että onko pakko nyt lähteä, mutta kyllä, nyt on pakko. Ja mun polvea särkee siis melkein niin kuin liikautista pahasti. Sitä särkee niin kuin päivittäin ja varsinkin sitten tämmöisen liikkumisen jälkeen niin yöllä särkyä. Tämmöisen kanssa täällä nyt niin kuin mennään, mutta asenne on se, että särkeköön, että tässä nyt en voi sille tehdä mitään itse. Ei auta kuin odottaa, että se kuivuu sieltä. Ja koska se peikkarin kystä on nivelrikkoisen polven oire, niin sen pitäisi kadota sieltä, koska nyt on toi nivel on ok, kun se on metallia. Tämmöiset tiedot. Mulla on myös eilisellä videolla näky toi kääpiöhamsteri, monsteri, jonka olen minä nimennyt sitten Hilmeri Hipsuvarvas Helmerin pojaksi. Hän tuli tuossa vajaavuotisena tänne mummulaan, koska lapset vähän aristi sitä sitten itekseen ottaa tuolta. Ja hän onkin nyt semmoinen hamsteri, että meillä on ollut siis paljon näitä, siis taikka niin kuin mulla täällä mummulassa, niin on ollut useampi kääpiöhamsteri, niin hän ei välitä tulla niin kuin tuohon kämmenelle ja tuossa kulkee. Että hän mieluummin ottaa herkun tuolla kopittaka tuolla terraariossansa ja antaa silitellä ja on sillä lailla sosiaalinen, mutta hän ei välitä sitten tuossa kulkee. Meillä on ollut monenlaisia, semmosia, jotka on jäänyt nukkumaan ja yksi oli sellainen, että se pissasi aina mun niskaa. Kyllä, pesin sen pissan sieltä pois aina pyyhin pyllypyyhkeellä ja näin, että ei ollut niin kuin vakipaikka sillä lailla, että tuttu haju. Vaan hän tykkäsi, että tänne pissataan aina tämän rouvan niskaan. Mun kuopus oli silloin vielä alaikäinen, niin ei se hänen sylissä koskaan pissannut. Mutta ne on tommosia, ne on kaikki ollut omia persooniansa. Tosiaan monsteri täytti justiin 2 vuotta ja noin elää 2-3 vuotta, mutta hän on hyvin semmoinen pirtee, eikä ole yhtään semmoisen papparaisen näköinen. Niin uskoisin, että on vielä elinkuukausia jäljellä. Tässä vähän tietoja musta. Minä tykkään Elviksestä. Elvis on siis ollut aina lapsesta asti mun suosikki. Muumit on in. Mulla on täällä paljon otettu pois noita mun seiniltä, koska mä oon tässä niin kuin haluaisin pienempään asuntoon. Asun kolmiossa ja kaksioon haluaisin ja vähän lähemmäs keskustaa. Mut katsotaan, miten tässä käy. Tämä kesä nyt menee enää, eikä mua harmita ollenkaan toi, että mä joudun polkeen, kun tuolla on ihan kiva mennä toi. Se on alkanut jo sujuu niin hyvin toi ton reitin kulkeminen. Tämmöstä tänne tarjan elämään.
tämmöinen omituinen höpöttäjä, tykkään puhua kovasti ja te olette vähän niin kuin mun päiväkirja. Mä tykkään kertoa teille asioita ja on tämmöinen avoin höpöttelijä. Toivon kaikille hyvää. Positiivisuus on se, millä yritän niin kuin mennä eteenpäin itsekin. Ja just sitä, että ilahdutetaan muita, yritetään niin kuin olla niitä, jotka tuo hyvää mieltä ympärille ja hymyä ympärille. Kaupassa autetaan tai kehutaan jotain. Semmoista yritän tässä teille kaikille markkinoida. Nyt mä jatkan elokuvan katsomista. Mä katson Labyrinttiä eli Maze Runners. Olisikohan se sen niminen ollut? Varmaankin. Mä katson sitä Netflixistä. Tää on kolmas osa sitä elokuvasarjaa. Ja nyt on kolmas elokuva menossa. Se on tommonen tulevaisuuteen sijoittuva juttu ja ihan kiva. Tykkään kyllä tosta sarjasta, elokuvasarjasta. Nyt ei juttu. Tarjan päässä lyö tyhjää. Palataan. Terve. Se on torstai. Torstai on toivoa täynnä. Toivotaan, että ensi yö menisi paremmin. Mulla on ollut kaksi semmoista tosi risasta yötä, eli mä oon nukkunut miten sattuu ja ollut paljon hereillä. Ja nyt tuntuu, että ei irtoa millään, on todella väsynyt olo. Mä oon nyt katsellut elokuvia tässä viime aikoina tosi paljon. Hyviä leffoja, ne Labyrintit, katoin kaikki kolme. Sitten mä oon kattonut semmoisen kuin Outolintu, sijoittuu Japaniin. Mutta siinä puhutaan Japania ja Englantia. Ja nyt mulla on menossa Wolf Creek, joka perustuu tositapahtumiin. In Australia. Ja se on semmoinen kauhuleffa. Ja siitä on sitten kakkososakin, mä en tiedä, se ei sit varmaan perustu tosi tapahtumiin, en tiedä, mutta tämä ykkönen on. Sitten on tuossa jo pari muutakin leffaa on tiedossa. Ystävä on surffannut netissä ja löytänyt ne, että miltä sivustolta pystyy katsoa. YouTubessa on tämä Wolf Creek. Siinä ei ole vaan noita tekstejä, eli täytyy osata englantia. Sepä onnistuu multa. Mä kyllä mieluummin tykkäisin, että siinä olisi englannin tekstit, niin helpommin niin kuin menee tuonne jakeluun, mitä ne puhuu. Mutta kyllä se näinkin. Mutta jos on jotain, niin kuin joskus on jotain, että hei, mistä ne puhuu nyt tuossa. Mutta ei ongelmaa siis sillain, mutta helpoiten pystyn sen niin kuin rekisteröimään, kun löytyy myös teksti, jos on semmoista, että puhutaan jotain pidempää keskustelua. Mutta enkku sujuu kyllä. Vuokraisäntä ehdotti tänään yhtä asuntoa, mutta se ei ole mulle sopiva. Harmi. Mä sitä harkittiin ja innostuin siitä, mutta sitten niin kun rupesin pistää noita plussia ja miinuksia, ja se ei ollut sitten niin kuin semmoinen, että nyt on parempi jättää se väliin. Mut katsotaan, jos jotain muuta löytyy. Mutta täällä on niin kuin tosi tämmöinen väsynyt ja tämmöinen olo. Ei mitenkään leikkaa eikä mitään. Joten mä pistän tämän videon, tästä tuli vähän lyhyempi, pakettiin. Tässä on nyt sitten Tarjan keskiviikkoa ja torstaita. Kyllä tämä elämä tästä lähtee taas sujumaan ja ehkä saan kunnon unet taakse. Mutta minä kattelen leffoja ja yritän
pärjätä. Mä toivon, että sulla on ihana viikonloppu edessä. Nauti elämästä, nauti läheisistä, heidän seurasta. Muista kertoa sulle tärkeille ihmisille, että ne on sulle tärkeitä ja rakkaita. Se on tosi tärkeää kertoa, että hei, mä tykkään susta, sä oot mulle tärkeä. Muista tuoda ilo ympärilles. Jos et jaksa, niin ei sekään ole tosiaan pakollista, eli silloin et jaksa. Et armahda ittees, mutta jos vaan vähänkään jaksat, niin hymyile, auta, kehu. Ja jos on semmonen, että pläh ja ollut jo monta päivää tai näin, niin hei, pistäpä kuule pukeutuen. Pistä jotain kivaa päälle ja jos meikkaat, niin vaikka meikaten ja hyvää tuoksua ja vähän niin kuin laitat ittees, vaikka olisit vaan kotona tai kävelisit postilaatikolla tai roskat viemään. Mutta vähän niin kuin semmoista, että jos siitä saisi piristystä. Muista, että saat olla semmoinen kuin oot, pukeudu niin kuin haluat. Tärkeintä tässä elämässä on, että se mitä me tehdään, ei satuta ketään muuta henkisesti eikä fyysisesti. Muuten voidaan olla omia itsejämme. Ja se on tärkeää, että ollaan omia itsejämme, eikä muututa, ellei itse haluta muuttua.